No, pitemmittä puhetta mennään heti asiaan. Eli mun nimeni on tosissaan Juho Murto ja juonnan tämän paneelikeskustelun. Tervetuloa kaikille panelisteille ensinnäkin ja mennään heti sitten asiaan. Eli me ollaan saatu tänne vieraaksi paneelin asukkaan Porista, tarkemmin Porin Peittoosta. Ja Elikkä Jarmo Viitanen ja aloitetaan, eli tämä on hyvä alustus tähän, elikkä teillä on sinne Porin Peittooseen alettu rakentamaan 12,4,5 megawatin voimalaa. Ja hanke on alkanut vuonna 2008 käsittääkseni jo. Ja siellä on lähinnä talot 450 metrin etäisyydellä tuulivoimaloista. Ja haluaisinko nyt kysyä sulta, että miten tämä asuminen ja eläminen sujuu siellä tuulivoimaloiden kupeessa? No joo, sen verran täytyy sanoa, että tosiaan tämä on nyt viime vuonna ruvettu rakentaa sinne, eli 12 kappaleita 4,5 megawatin voimalaitossa. Ja siinä roottori halkaisi jo 128 metriä ja 140 metriä on napakorkeus. Ja silloin kun tämä aloitettiin, meille pidettiin nämä ylämenettelyt, meillä Finnish Consulting Group teki nämä arviot, melumallinnukset ja kaikki puhuttiin siitä, että se oli suurin piirtein nimenomaan jääkaappistuana jossakin. No, mitä mekin uskottiin, me oltiin asukkaat aika positiivisessa mielessä, että näin varmaan on. Ja varmaan johtuen, koska siinä Porin Reposaaressa on 1 megawatin voimalaitoksia maantiesivussa 4-5 kappaletta ja niistähän ei ole mitään melua eikä haittaa. Mutta nyt sitten viime joulukuussa ensimmäinen voimalaitos käynnistyi. Niin heti rupesi ihmettämään, missä se suihkukone, jota Hornetti kiihdyttää. Niin oli aivan valtavat melut tuolla noin. Ja se kävi joulukuusta. Nyt se onneksi meni rikki tuolla noin. Sitten jonkun aikaa siinä kävi 3 voimalaa yhtä aikaa. Sitten se taajuus silloin, että joka puolelta tuli huomattava meteli niin kuin yhdistys silloin. Sitä voi kuvitella, kun ne kaikki 12 käy siinä. Ja kysyit, että mitä se niin asukkaiden kannalta on, niin siinä on lähinnä naapurit on sanonut, että käy yhdessä vuorotöissä, mutta sanoo, että ei pysty nukkumaan öisin silloin, kun se käy. Ja sitten se täytyy sanoa, että siinä on hirveä vaihtelu, että tänään se voi olla ihan hirveä meteli, huomenna se voi olla, ettei sitä kunnolla kuule. No, oletteko lähteneet johonkin toimenpiteisiin asian suhteen? No, semmoisia toimenpiteisiin on ollut, että jos siinä saataisiin joku tämmöinen mittaus, että mikä siinä oikeasti on. Koska muutenhan tämä on niin arvioitua, mitä se on. Entä tuulivoimatoimija tai kunta, niin miten he ovat reagoineet? No, tämä on niin uusi asia vielä, että siinä on lähtenyt vaan Porin kaupungin valtuuston pyyntöjä tavallaan, että saataisiin tämä niin tämä mittaus ja tämä häiritselyys esille tässä asiassa. Paljonko siellä niin yhteensä näitä kiinteistöjä on tai asukkaita? No, jos sanotaan, että alle kilometrin säteellä niin on vajaa 10 ja sitten jos alle 2 kilometrin niin varmaan puhutaan jo 5-60. Eli se on niin vakituisia ja kesämökkiä, on niin merenrannalla. Kiitoksia. Joo, tämä varsinaisena alustuksena nyt itse paneelina. Tuossa on hyvä tuon Dennis Siposen jälkeen käsitellä näitä ympäristö- ja terveysvaikutuksia tarkemmin. Eli laissahan sanotaan, että kaikilla kansalaisilla on oikeus terveelliseen ja viihtyisään asuinympäristöön. Ja nyt on todettu, että tuulivoimalat aiheuttaa tätä häiritsevää melua. Ja niin kuin esityksestäkin tuli ilmi, niin nämä uudet tuulivoimalla melumallinnusohjeet on annettu muutama viikko sitten. Ja on esitetty, että nämä mallinnusohjeet nyt mahdollistaisi sen, että tuulivoimaloita voitaisiin pystyttää jopa 500-600 metrin etäisyydelle asuintaloista. Kysyisinkin nyt sitten teiltä, että mitkä tahot on olleet tekemässä näitä uusia ohjeistuksia, melumallinnusohjeita, ja onko ne niin lepsuja, mitä nyt on julkisuudessa esitetty? Onko Anni Mikkonen, ole hyvä? Kiitos, saanko mikrofonia vai kuuluu? Eli sitä melumallinnusohjetta varten oli erillinen projekti, niin kuin Dennis Siponen toi esille.
Siinä oli VTT, Rampol ja Köyry itse tekijöinä. Rahoittajina olimme me energiateollisuus- ja ympäristöministeriö yhdessä. Ja siitä ilmestyi suositus viime kesänä, sen työryhmän suositus, että minkälaiset niiden ohjeiden pitäisi olla. Ja ympäristöministeriö teki omat ohjeensa sitten tässä talven aikana, jotka julkaistiin nyt helmikuussa. Eli jonkin verran muokkasi sitä työryhmän suositusta edelleen. Ja meidän käsitys on se, että se meluohje ja mallinnusohje, niin siinä on kyllä jonkin verran tiukemmat parametrit kuin mitä esimerkiksi Saksassa käytetään, jossa on kuitenkin samankokoisessa maassa, missä me asutaan, niin 25 000 tuulivoimalaa ja 80 miljoonaa ihmistä. Eli täällä käytetään jonkin verran tiukempia ohjearvoja, mikä mun mielestä on kyllä ihan hyvä, että ei ainakaan aliarvioida sitä. Ole hyvä, Kalevi. Sanoin vaan tähän sen, että oikeastaan tuli tärkeä asia tuossa, nimenomaan tämä voimaloiden koon kasvu. Saksassahan tuulivoimaloiden keskikoko on 1,1 megawattia. Toki siellä on näitä isompiakin, mutta nehän on siellä yleensä pyritty ryhmittelemään sillä tavalla, että ne ei ole suoraan ihan asutuksen lähellä, vaan siellä on kyläkin erilaisia kuin Suomessa, että Suomessa on hyvin paljon haja-asutusaluetta. Ja täytyy muistaa, että myöskin Tanskassa tuulivoimaloiden keskikoko on noin 800 kilowattia, eli me puhutaan ihan eri luokan, koko luokan voimaloista kuin mitä täällä Suomessa on. Sen verran kommentoisin tuohon, että varmasti Kalevi Mikulan tieto keskikoosta on ihan oikea Saksasta ja Tanskasta, koska siellä on rakennettu tuulivoimaa jo vuosikymmeniä, eli siellä on pitkä kokemus, mutta Saksaan rakennettiin viime vuonna 3000 megawattia yhden vuoden aikana tuulivoimaa. Ja meillä on tarkoitus saada 2500 megawattia vuoteen 2020 mennessä. Eli kyllä heillä rakennetaan sitä uutta kapasiteettia, ja ne on kyllä ihan yhtä isoja voimaloita kuin mitä meillekin tulee. Miten sosiaali- ja terveysministeriö on joskus antanut lausunnon, että tuulivoimalla tulisi rakentaa vähintään 2 kilometrin päähän asutuksena. Miten te näette sosiaali- ja terveysministeriössä tämä etäisyysasia? Joo, hyvää iltaa kaikille. Mä oon Pekkola Vesa sosiaali- ja terveysministeriöstä, eli siis jälkipyykkiministeriö, kun sieltä menee pieleen, niin että terveyshaittoja on toinen asia. Ja meille tietysti on ensiarvoisen tärkeää, että haitat pystyttäisiin ennaltaehkäisemään ja meluhaitat, muut terveyshaitat, niin on suunnittelupöydällä paljon halvempia olla kuin sitten kun haittoja syntyy ja ruvetaan niitä sitten vähentämään. Ja tosiaan me ollaan nyt aktivoitu tuulivoiman osalta. Ihan syynä on ollut se, että meillä on tullut kansalaisyhteydenottoja ja kuntien terveydensuojeluviranomaisille on tullut yhteydenottoja ja tuulivoimalla on ruvennut tulemaan ja on ruvennut niitä haittoja ilmentymään. Ja tämä 2 kilometriä se kantaa, tai se tulee oikeastaan 2 sosiaali- ja terveysministeriön antamasta lausunnosta liittyen maakuntakaavoihin. Ympäristöministeriö vahvistaa maakuntakaavat ja nyt siellä on aika paljon tuulivoimaa maakuntakaavoja käsittelyssä ja se tulee aina meidän ministeriön lausuttavaksi. Tuulivoiman rakentaminen maakuntakaavan jälkeen, niin oikeastaan se terveysnäkökulma voi olla, että vähimmillään rakennusluvalla rakennetaan se tuulivoimala. Ja silloin terveydensuojeluviranomaiset, terveydensuojelun näkökulma ei pääse vaikuttamaan niihin prosesseihin niin hyvin kuin me toivottaisiin. Ja tämä on ollut siinä taustalla maakuntakaavavaiheessa. Me ei tiedetä, minkä kokoisia myllyjä tulee, minkä alueelle niitä tulee, eikä kyllä päästä. Ja kokemuksia on siitä, että ei ole päästy kunnolla vaikuttamaan prosesseihin. Niin tämä on ollut sellainen varmuusraja, että pidetään toleranssia riittävän kaukana, jotta sitten haitoilta voitaisiin päällä. Tämä ei tarkoita sitä, etteikö niitä voimaloita voisi rakentaa alle 2 kilometrin päähän. Mutta
se, että siinä vaiheessa pitää ne ympäristö- ja terveyshaitat sitten arvioida hyvin. Se on ollut se meidän viesti. Se ei ole, me ei sanota, että se on ehdoton vaihe se 2 vuotta, vaan se, että ne haitat pitää selvittää. Miten Aleksis Klapp tuolta Arjan Someliitosta, miten sä kommentoisit näitä rajoja, koska käsittääkseni silloin teillä on ollut suunnittelun lähtökohtana, että jopa 650 metriä olisi se etäisyys, mitä maakuntakaava on ollut suunnitteilla. Joo, siis maakuntakaavassa 650 metriä on ollut niin kuin se suunnitteluraja meidän asutustietojärjestelmästä. Maakuntakaavassa ei ole katsottu niin sanotusti jokaisen talon osalta sitä. Se on katsottu tämmöisen ruututiedon mukaan. Ja sitten tietenkin sit aina lähtökohtaisesti se on tarkisteltu silloin, kun niitä aluerajauksia on tehty. Ja maakuntakaavassa ei määrätä sitä, että kuinka monta tuulivoimalaa sinne tulee, ei määrätä kuinka korkeita, kuinka tehokkaita. Kun talousasutuksesta ne tulee, että sitä ohjaa sitten se muu lainsäädäntö ja muut ohjearvot, mitkä tulee niin kuin melumallinnuksen kautta, mitkä riippuu tietenkin siitä. Niin kuin, no se riippuu monesta asiasta, että kuinka voimalaa sinne alueelle tulee. Et maakuntakaava sinällään osoittaa alueen, mihin voidaan kuntakaavoituksella suunnitella tuulivoimaa. Ja käytännössä kuntakaavoituksella voidaan ratkaista myös alle 10 voimalan kokonaisuuksia maakuntakaavan ulkopuolelle, mikäli muut reunaehdot niin täyttyy. Et sinällään maakuntakaavassa ei just sen takia tehdä niitä melumallinnuksia, koska maakuntakaava ei määrä, mihin yksittäinen voimala tulee. Et totta kai niin kun ihmiset kuvittelee, että jos maakuntakaavaan merkitään alue, niin että se voi tulla mihin tahansa siihen alueelle, mutta se tulee niin kuin muistaa maakuntakaavassa, että se meidän pieni viiva, mikä me vedetään sinne, niin no käytännössä tällä hetkellä taitaa meidän maakuntakaavan viiva olla noin 150–200 metriä maastossa se pelkkä viivan leveys, eli että siellä ei tulla niin kuin yksityiskohtaisesti sanomaan mitään. Ja ympäristöministeriö ei ole ohjeistuksissaan edellyttänyt myöskään sitä niin kuin melumallinnuksen tekemistä maakuntakaavavaiheessa. Ja käytännössä, jos me oltaisiin noudatettu sitä ympäristöministeriön tuulivoimarakentamisen ohjeistuksen luonnosversiossa oli, että melumallinnuksia ei tarvitse tehdä käytännössä ollenkaan, mikäli tuulivoimalla on 20 päässä. Mutta siinä oli tämä sama klausuli periaatteessa, että se ei kuitenkaan tarkoita, että niitä nyt voi suunnitella lähemmäs, mutta jos suunnitellaan lähemmäs, niin sitten täytyy tehdä melumallinnus. Ja käytännössä meillä on maakuntakaavan jälkeen kuntakaavoilla ollaan ohjattu, niin ollaan edellytetty aina käyttämästä ja tätä niin kuin ministeriön kulloinkin voimassa olevaa ohjeistusta. Ja aika monet kunnat on jäänyt sitä odottamaan myös. Tuulivoiman kaavoituksen osalta, niin jos me oltaisiin noudatettu 2 kilometriä lähimpään asutukseen, niin siinä vaiheessa me oltaisiin sanottu käytännössä Varsinais-Suomen osalta, että tilanne olisi ollut se, että mihinkä Varsinais-Suomeen ei olisi tuulivoima osoitettu. Ja käytännössä olisi sen jälkeen niin kuin myös kaavallisesti tilanne olisi ollut se, että sitä olisi ollut hyvin vaikea kieltää mistään muualta, koska tällä hetkellä me voidaan niin kuin sanoa, että jos jonnekin suunnitellaan vaikka 3 tuulivoimalaa maakuntakaavan ulkopuolelle, niin se ei saa estää maakuntakaavaan merkityn tuulivoima-alueen toteutumista, koska me ollaan katsottuna parhaiten sovellettavat alueet. Sellainen kommentti vielä noihin maakuntakaavoihin. Eli tosiaan maakuntakaavahan merkitään parhaiten tuulivoimaa soveltuvat alueet. Ja nyt sitten maakuntakaavassa on kaavamääräyksiä annetaan, niin se on tärkeää, että siellä yleisissä kaavamääräyksissä on mainittu siitä tuulivoimasta ja siitä, että yksityiskohtaisemmassa suunnittelussa pitää ympäristö- ja terveyshaitat ottaa huomioon. Koska näitä voimaloita tosiaan voi rakentaa myös muualle sinne kaava-alueelle, ei pelkästään siihen tuulivoimalle parhaiten sovittuille alueille. Ja nyt sitten, jos ei ole yleisissä kaavamääräyksissä mainittu niistä mitään, niin yksityiskohtaisessa suunnittelussa sitten ei välttämättä tarvitse ottaa huomioon. Niin sen verran, että tavallaan kun alun perin maakuntakaavaa suunniteltaessa, niin tehothan oli määritelty, että olisi 1 megawatin tuulivoimaloita käsittääkseni näin. Ja nyt ne on nousseet 3 megawattiin useasti, niin oliko näin, että lähtöarvot tuli alun perin väärät kaavoituksella? Lähtökohtaisesti siis tuulivoimalat, mitä maakuntakaava suunniteltiin, oli 3 megawattia koko luokka tässä nyt ministeriössä vahvistettavana olevassa tuulivoimavaiheen maakuntakaavassa. Se aiempi maakuntakaava, minkä vahvistusprosessi itsessään kesti 2 vuotta ja minkä tekeminen kesti käytännössä koko paletin osalta
yhteensä ehkä noin 6-7 vuotta, niin siinä on muutamia tuulivoima-alueita merkitty, pieniä kohteita tuonne niin rannikolle. Ja niissä on muistaakseni käytetty 1,5 tai 2, vai oliko sitten mekanvoimalla, sitä en muista tarkkaan, mikä niissä vanhoissa kaavoissa on niin referenssivoimalla. Mutta se on just, että maakuntakaavassa merkitään ne seudullisesti merkittävät, ja mikäli joku puisto on niin iso, että se on seudullisesti merkittävä, niin me edellytetään siitä maakuntakaavan merkintää, mikäli se tulee näille oikeutuille. Ja sitten siitä rakennusluvasta vielä, että ympäristöministeriön ohjeistus on, että yhtäkään tuulivoimalla ei ratkaista pelkällä rakennusluvalla. Että se on, ja sitä kyllä kunnat ovat mun mielestä aika hyvin noudattaneet, että se on niin minimissään suunnittelutarveratkaisu, mutta kuitenkin lähtökohtaisesti kaava, millä ne ratkaistaan. Joo, mun mielestä siellä kyllä ympäristöministeriön ohjeessa ainakin 4/2012, niin siellähän oli maininta siitä, että tuulivoimaa pitäisi sijoittaa sen verran kauas asutuksesta, että ympäristölupaa ei välttämättä tarvitse. En tiedä, onko se EU luonnossa, mutta kyllä semmoinen lause on. Tässä on muistettava se, että kunnalla on aina itsemääräämisoikeus ja kaavoitusmonopoli. Että ei se maakuntakaava määrää sinänsä, että pitää rakentaa tai ei rakentaa. Meillä on tuolla Pohjois-Pohjanmaalla käyty tästä myöskin aika paljon keskustelua ja siellähän esimerkiksi eräs kunnanjohtaja sanoi, että kyllä meidän on pakko rakentaa nämä voimalat tänne, kun maakuntakaavassa kerran tämä alue on osoitettu sopivaksi tuulivoimarakentaminen. Eihän se näin ole. Siis kuntahan se on, joka sen viime loppupeleissä päättää, että ottaako se sitä tuulivoimaa alueelleen vai ei. Ja sitten tietysti mehän on nähty, että tavattoman paljon näitä hankkeita on suunniteltu nimenomaan niin kuin tässäkin tapauksessa, että kun ympäristövaikutusten arviointimenettelyn rajahan kulkee siinä, että jos voimaloita on 10 kappaletta tai kokonaisteho on 30 megawattia, niin silloin vaaditaan sitten ympäristövaikutusten lain mukaan tämä ympäristövaikutusten arviointimenettely, jonka sitten ELY-keskus suorittaa. Mutta jos niitä on 9 kappaletta ja se on alle 30 megawattia, niin silloin voidaan suoraan suunnittelutarve ratkaisuja ympäristöluvan perusteella ratkaista tämä. Olen monessa tapauksessa ollut mukana näissä, missä suoraan on suunnittelutarve ja rakennusluvan perusteella ratkaisuja, että ei ole edes ympäristölupaa tarvinnut. Näitä esimerkkejä on. Ja tämä on aika hämmästyttävää siinä mielessä, että jos ajatellaan niin ylipäätään rakentamista tällä hetkellä, että kyllähän se asia on sillä tavalla, että jos mä rakennan vaikka oman pihamaani, nurkkaan jonkun grillikopin, ja se on enemmän kuin 7,5 neliömetriä, niin siitä pitää olla piirustukset ja se pitää kiikuttaa rakennustarkastajalle, joka sitten hyväksyy sen. Mutta sitten jos mä teenkin siitä 1,5 kerroksista ja siitä grillikopista ja ilmoitan, että sori vaan, että mulla tulikin vähän isompi kuin niin kyllä siitä jonkinlainen sanktiot syntyy. Mutta tässä tulevalla rakentamisessa on jotenkin käynyt sillä tavalla, että ensin sanotaan, että me rakennetaan 2 megawattinen 120 metriä voimala. Seuraavassa vaiheessa sanotaan, että ei, kun itse asiassa me rakennetaan 140 metriä ja se on 3 megawattinen. Ja sitten vielä loppupeleissä saattaa käydä niin, että se on 140 metriä ja 4,5 megawattia. No eihän asukkaat pysy enää millään perässä siitä, että hetkinen, oliko tässä muuten ne melumallinnukset nyt tehty niiden voimalalle. Minusta on hyvin hämmästyttävää, että tämä tuulivoiman rakentaminen on tavallaan, niin kuin, sille on niin kuin rakennettu tämmöinen jonkunnäköinen ikään kuin ohitusraide tässä systeemissä, että se menee niin kuin tavattoman helpolla läpi ennen kuin kukaan edes ehtii huomioon, että mitä sitä voi tapahtua. Kiitos. Seuraava kysymys on, onko kaavoittaja tai kunta vastuussa, jos tuulivoima-alueen tuulivoimalat kaavoitetaan niin, että ne aiheuttaa terveydellistä tai häiritsee asukkaita? Ja kuka korvaa nämä vahingot? No siis kyllä niin lähtökohtaisesti tietenkin, että jos noudatetaan, niin kuin mikä Suomessa on, että Suomessa noudatetaan Suomen lakia, niin jos se niin kuin käytännössä on tehty selvitykset siten, että se täyttää ne kaikki ehdot ja edellytykset, niin käytännössä miten on nyt Raahessa on käynyt, on todettu, että selvitykset ei pitänyt paikkaansa, eli tuulivoimatoimija tai tuulivoimalaitteen toimittaja on toimittanut joko väärät tai virheelliset melun lähtöarvot, niin sitten siinä laitetaan sen vaiheessa, sen jälkeen edellytetään ympäristölupaa, voimalat sammutetaan ja seurataan ja mitataan.
Et käytännössä kyllä niin kuin tommoinen, että jos joku on selvästi syyllinen, niin kyllä siinä varmaan täytyisi jonkun verran myös olla sitä tahallisuutta. Et käytännössä tämä, niin kuin, mitä Nikula äsken sanoi, niin 9 tuulivoimalla ei ole mun käsittääkseni mihinkään Suomeen rakennettu pelkällä rakennusluvalla. Et kyllä se on niin kuin aina vähintään suunnittelutarveratkaisu. Ja käytännössä niin Varsinais-Suomen alueelta, jos puhutaan, niin me ei ole annettu yhdellekään hankkeelle, missä olisi 5 tuulivoimalla enemmän lupaa tai myöntöä niin sanotusti suunnittelutarveratkaisusta, että silloin edellytetty kaavoitusta. Ja että mikä niin kuin, jos voimalan koko kasvaa, totta kai ihmisten voi olla vaikea pysyä siinä mukana, niin kunta päättää sen kaavan. Se on niin kuin ihan maankäyttö- ja rakennuslain edellytys, että kunta tekee sen kaavoituksen, kunta päättää sen. Ja jos kaava hyväksytään vaikka 1,5 megan voimalla, ja sitten se muuttuu sen jälkeen 50 metriä korkeammaksi 3 tai 4 megan voimalaksi, niin siinä vaiheessa tulee pohtia, että onko kaavaa varten tehdyt selvitykset riittäviä tuomaan esille niitä vaikutuksia, mitä näissä uusissa paljon isommissa voimaloissa on. Jollei joo, niin täytyy laatia kaava uudelleen. Et aivan samaan, että jos kaava on merkitty asuinalue omakotitalolle ja siihen halutaan tehdä kerrostalo, niin silloin täytyy tehdä kaava uudelleen ja kaavoittaa ja tutkia vaikutukset kerrostalossa. Mutta se, että jos tässä kaavaprosessin aikana se voimala kasvaa, niin silloin se edellyttää sen, että aina tehdään uusia melumallinnuksia, aina tehdään uusia värkevaikutuksia, aina tehdään uudet kuvasovitteet niiden kulloinkin voimassa olevien tai suunnitteilla olevien laitosten mukaan. Ja vielä viimeisenä siinä vaiheessa, kun se kaava hyväksytään, niin siinä on valitusajat unnessa, että tuulivoimatoimija hakee rakennuslupaa kunnalla, niin siinä vaiheessa rakennusvalvoja tarkastaa, että onko niin kun se sama melumallinnus ja se sama turbiinityyppi ja se sama voimala kuin mikä oli siinä kaavasuunnittelussa. Mikäli ei ole, niin sitten täytyy tehdä vielä yksi melumallinnus rakennusvalvojalle, että hän voi todentaa, että ne haittavaikutukset ei ulotu sinne, mihin niiden ei kuulu. Et käytännössä rakennusvalvojallahan tässä on se kova homma, että hänellähän on käytännössä se, niin hän päättää ja katsoo, ettei sit, niin on se rakennelma mikä tahansa, on se talo, mökki, masto, tuulivoima, ettei siitä ole haittaa ja vaatimia mitään muuta. Hyvä tähän väliin haluan yleisölle sanoa, että jos haluatte esittää kysymyksiä panelistille, niin ihan vapaasti nostakaa käsi pystyyn, niin saatte puheenvuoron. Saako täältäkin kysyä? Mä valitan, kun mä tulin kesken, että mä en esimerkiksi tiedä, kun meitä on esitelty toisillenne. Mä en tiedä, ketä mä kuuntelen. Niin ehkä jos yleisössäkin on joku sellainen, joka ei tiedä. No ihan totta. Eli meillä panelistit täällä, niin lähdetään tästä liikkeelle. Eli sosiaali- ja terveysministeriöstä oli ylitarkastaja Vesa Pekkola. Sitten oli Aleksis Klapp, Varsinais-Suomen liitosta suunnittelija. Sitten on täältä Kalevi Nikula, hän on Tuulivoiman kansalaisyhdistyksen puheenjohtaja. Sitten oli toiminnanjohtaja Anni Mikkonen Suomen tuulivoimayhdistyksestä. Ja sitten oli VTT:ltä Dennis Sikonen. Ja sitten oli asukas Jarmo Viitanen täältä Porista. Ja sitten tietysti sinä, Eija-Riikka Korhola, kokoomuksen eurokansanedustaja. Sitten oli Esko Kiviranta, kansanedustaja, Riikka Elomaa, kansanedustaja, ja sitten Ilkka Kantola, kansanedustaja. Puheenjohtaja. Hyvä. Kysyisin, että koska saa käyttää puheenvuoron? Puheenvuoro saa nostamalla käden ylös ja saa puheenvuoron. Kiitos. Okei, me voidaan samalla mennä aiheessa eteenpäin, eli tuulivoiman energianvalvonta ja tukipolitiikka Suomessa ja muualla. Tähän energiamuotona tuulivoima jakaa valtavasti ihmisten mielipiteitä ja kannattajat vetoavat puhtaaseen ja halpaan energiaan ja yleiseen etuun ja velvoitteisiin ja sitten myöskin siihen, että siitä jäisi isot rahat tänne Suomeen. Sitten taas tuulivoimaan kriittisesti suhtautuvat, niin sanovat, että tuulivoima olisi kannattamatonta eikä edes niin ekologista kuin annetaan ymmärtää. Ja myöskin nämä tuulivoimaloiden haittavaikutukset on noussut viime aikoina esille. Ja se, että kun tämä kaikki tapahtuu tietysti julkisella rahoituksella, niin valtiovallan ja kuntien edustajien pitäisi pystyä perustelemaan kansalaisille, miksi tämä tuulivoimabisnes on valtiontalouden kannalta ja veronmaksajien kannalta hyvä diili.
Kysyisinkin nyt juuri teiltä kansanedustajat, että oletteko te työssänne törmänneet tähän tuulivoima-asiaan ja mikä teidän kantanne on? Ole hyvä, Riikka Olo. Kiitoksia puheenjohtaja ja hyvää iltaa kaikille. Terveisiä maanpuolustuskurssilta. Lähdin sieltä kello 16. Ja eilen illalla sattui aika jännästi, että siellä on näitä talousvaikuttajia, koska me oltiin tuolla Neste Oililla Porvoossa ja siellä sitten syötiin vähän illalla iltapalaa. Niin yksi kurssin osallistuja on tämä Taaleritehtaan johtaja, toimitusjohtaja, joka on mukana tässä niin näitä pystyttävässä näitä ja bisneksessä, tuulivoimarakennusbisneksessä. Ja mä sain myös sen, hän haastatteli häntä ja mä sain aika hyvät pointit hänenkin kauttaan, kuinka hän näitä asioita ajattelee. Mutta koska mä olen kansanedustaja, niin on lähestytty erittäin monta kertaa Savosta, Uudestakaupungista, jopa Paimiosta vuoden 2 aikana. Ja tämän myötä olen tehnyt 2 kirjallista kysymystä ja 1 toimenpidealoitteen koskien tuulivoiman rakentamista ja enemmän kansalaisen kannalta, hänen kannaltaan, joka ei tykkää, että se tuulivoimalla iso laitos tulee sinne takapihalle melkein. Ja minulla oli sellainen kysymys ihan suoraan, että pitääkö hallituksen mielestä tuulivoimaloiden rakentamisessa ottaa huomioon lähialueiden asukkaat nykyistä paremmin ja tulisiko tuulivoimaloiden minimietäisyyttä asutuksesta kasvattaa tuntuvasti. Ja tähän sitten vastasi silloinen ministeri näistä Krista Kiuru. Hän oli silloin viestintäministerinä ja vastaus oli se, että sitä etäisyyttä ei ole syytä asetuksella sitten tehdä, vaan täytyy ottaa kaikki muut toimenpiteet huomioon, mutta siihen ei sitten lakialoitettakaan saanut. Mä otin selvää omalta lakimieheltä, puolueemme lakimieheltä, joka istuu siinä mun työhuoneeni vieressä, ja ei löydetty semmoista pykälää, että olisi voinut lakipykälän tai tuommoisen aloitteen tehdä. No sitten mentiin eteenpäin, tein toimenpidealoitteen, että ryhdyttäisiin toimenpiteisiin ja selvittämään enemmän. No, yleensä nämä toimenpidealoitteet jää sitten sinne, että ei niistä tule mitään. No, mä ajattelin, että nyt tehdään sitten seuraava kysymys. Millä tavoin hallitus aikoo varmistaa, että ei tuulivoimaloiden purkaminen tulevaisuudessa jää valtion ja veronmaksajien vastuulle? Ja sieltä tuli tätä, Pia Viitanen oli sitten muuttunut ministeriksi, asunto- ja viestintäministeriksi, ja hän vaan totesi, että käytöstä poistamisen jälkeen valtaosa tuulivoimalan rakenteista voidaan kierrättää ja käyttää uudelleen, ja purkaminen ja siihen liittyvät kustannukset kuuluvat rakennuksen omistajalle. Mun mielestäni lähtökohtaisesti, kun tuulivoimaloita rakennetaan, pitäisi lähteä siitä, että kenenkään asukkaan ihan lähellä sitä ei saa rakentaa. 500 metriä on aivan liian lähellä, pitäisi olla vähintään se 1,5–2 kilometriä. Nyt mä olen varmaan puhunut jo liian paljon kerralla. Otetaan uusi kerta. Tämä on henkilökohtainen mielipiteen ja tuulivoima on ihan ok, mutta niitä rakennetaan nyt liian lähelle asukkaita ja sen takia tulee tätä vastareaktiota. No niin, kiitos. Minusta on komeata, että tämmöisiä tilaisuuksia järjestetään. Meillä oli eduskunnassa alkuviikosta tämmöinen demokratia-poliittinen selonteko tai jokin sen tapainen eduskuntakeskustelussa, ja siinä yhteydessä käsiteltiin muun muassa kysymystä siitä, että miten kansalaisyhteiskunta, erilaiset järjestöt, kansalaiset pääsisivät vaikuttamaan kuntien ja valtionkin ratkaisuihin ja harkintaan asioiden valmisteluvaiheessa, samalla kun meillä edustuksellinen demokratia toimii kunnanvaltuustoissa ja eduskunnan kautta tietysti. Ja tämä on esimerkki siitä, että kansalaiset on lähteneet liikkeelle asiassa, joka huolettaa ja on arvokas tämmöinen demokratia-ilmiö tietysti. No, mitä tulee tähän tuulivoimakysymykseen, niin tämä on tietysti näitä hankalia kysymyksiä. Ne kulmat, jotka tulee kansanedustajan työssä vastaan, on lähinnä nämä 2, mitkä on näistä yksittäisistä voimaloista tai puistoista aiheutuvat haitat.
ihmisille, kuinka paljon otetaan huomioon se, miten nämä koetaan ja onko riittävästi tutkimustietoa. Tässä on tullut tosi iso tietopaketti tänään. Ja sitten toinen puoli on se, josta ihan tämän illan alkuosassa kerrottiin tämä kustannus- ja tukipolitiikka, että mitä on tämä syöttötariffisysteemi. Meillähän demareissa on oltu enemmän sitä linjaa, että nämä investointituet siinä, kun näitä pykätään, näitä myllyjä ja muuta, niin se olisi se malli, ja eikä niinkään tämä syöttötariffi, mutta nyt 2011 on otettu käyttöön tämä syöttötariffikysymys, ja silloin tietysti taustalla on se, että tuulivoima itsessään ei ole vielä markkinoilla kilpailukykyinen, kun muu energia on niin halpaa. Tästä asetelmasta tänään on tullut valtava tietopaketti, ja niin kuin, mä en ole mikään uskovainen mihinkään suuntaan tässä asiassa, vaan yritän ajatella pragmaattisesti, ja erittäin synkkä kuva tuulivoimasta on tullut tänään täällä, mutta keskustelu jatkuu ja varmaan informaatiotakin tulee lisää ainakin jostakin muuta. Kiitos. Mitä mieltä olette tästä? Pieni hetki vielä oli kysynyt Ilkka Kantolalta. Mitä mieltä te olette itse tästä tukipolitiikan onnistumisesta? Onko se onnistunut tukipolitiikka? No se on varmaan, kun ajatellaan tätä syöttötariffisysteemiä, niin siinähän on pitkä aikajakso, jona aikana sitä tuettua hintaa sitten tehdään. Ja tässä oli arvio, että 2 miljardia, muistaakseni oli se arvio, kuinka paljon siihen valtion rahaa käytetään, oliko se kuinka monen vuoden jakso. No sitten kun se jakso päättyy, niin sitten tavallaan nähdään se, onko energian hinta kehittynyt sillä tavalla, että sitten jo se olisi niin kuin markkinaehtoisesti kannattava se tuulivoimatuotanto. Silloin oikeastaan vasta pystytään sitä lopullisesti arvioimaan. Ja puheenjohtaja, lisätukihan poistuu niin, että 2015 jälkeen, niin mä epäilen, että se halu näillä firmoillakaan ei ole enää ehkä niin suuri sitten laittaa näitä hankkeita pystyyn. Ja Esko Kiviranta seuraavaksi. Niin, hyvä yleisö. Täytyy kiittää järjestäjiä, että ne on saatu näin merkittäviä asiantuntijoita paikalle. Et siinä mielessä voisi ehkä provosoida yleisöäkin tekemään kysymyksiä ihan omista näkökulmistaan. Tämä tuulivoiman rakentaminen, niin sehän perustuu EU-uusiutuvan energian velvoitepakettiin. Ja nämä säännökset tehtiin siellä vuonna 2010. Henkilökohtaisesti kannatan kaikenlaista uusiutuvaa energiaa, erityisesti tietysti puuenergiaa, mutta myös muuta bioenergiaa ja tuulivoimaa. Ja tähän mielellään luen vielä turpeenkin, jota nyt virallisesti ei katsota kai EU-ssa uusiutuvaksi energiaksi. Ja meillähän on tehty tämmöinen aika miten sanoisi, tuulivoiman tuotantoon motivoiva syöttötariffijärjestelmä, tukijärjestelmä, joka nyt sitten on saanut tämän aika hyvään vauhtiin. Ja meillä on lähes 1/5 sitten tästä tavoitteesta ollaan kohta saavutettu. Tämä on tämä toinen puoli, että kyllä tietysti pitää rakentaa tätä tuulivoimaenergiaa, mutta sitten tietysti pitää ottaa se huomioon, ettei se ole ongelma ihmisille, jotka asuvat näillä alueilla. Silloin kun tästä keskusteltiin eduskunnan täysistunnossa, niin esitin melkoisen epäilykseni siitä, että löytyykö tämmöisiä alueita, varsinkaan täältä Etelä-Suomesta ja esimerkiksi Varsinais-Suomesta. Ja edustajakollega Oras Tynkkynen erityisesti kohdisti sanansa minulle ja sanoi, että kyllä niitä varmasti löytyy. Nyt me olemme kuitenkin tietysti näiden ongelmien kanssa, ettei niitä niin kovin helposti löydy näitä asutuilta alueita. Lähinnä niitä voitaisiin rakentaa tietysti ongelmattomasti merialueille ja sitten isoille teollisuusalueille täällä päin Suomea. Ja tässä ollaan tietysti ihan todellisten ihmisten ongelmien kanssa tekemisissä. Erityisesti minua maanomistajana puhuttelee tämä mahdollinen kiinteistöjen arvojen alentuminen, joka mielestäni sitten pitäisi jollakin tavalla korvata, jos näin tapahtuu. On tietysti täysin mahdollista, että vaikka ei olisi mitään syytäkään, niin ostajat pyrkivät käyttämään hyväkseen kiinteistöjen arvoa alentavana tekijänä tällaista tuulivoimapuistoa. Ja se on tietysti surullista, jos tämmöinen toteutuu.
vaikutuksia ihmisen talouteen. Näihin melukysymyksiin en tietysti pysty sanomaan mitään, ne on sen tyyppisiä asiantuntemuskysymyksiä, että niihin on turhaa tässä puuttua, mutta tietysti selvä on, että ne täytyy selvittää ja tapauskohtaisesti. Minäkin olen tehnyt kirjallisen kysymyksen tuulivoimarakentamisen sääntelyn selkiyttämisestä. Se näistä kirjallisista kysymyksistä mehän tiedämme, että ei näillä ole käytännössä mitään merkitystä muuta kuin kansanedustajan itsetunnon ottamiseen. Mutta suhtaudun ihan avoimella mielellä tähän keskusteluun. Kannatan sinänsä, että tuulivoimaa voitaisiin rakentaa, mutta ottaen huomioon ihmisten asumisolosuhteet, niin täytyy sillä tavalla tietysti rakentaa, että kaikki voivat sopeutua ja sitten tietysti muutamia asioita voidaan korvata ihan selvällä rahalla, jos voidaan osoittaa vahinko ja haittaa. Kiitos. Se oli yleisöllä. Joo, kiitos. Mun nimi on Arto Ruola ja olen tuolta Porin suunnasta. Me edustan noin 200 kesämökkiläistä ja meillä on sinne suunniteltu Inkijärven rantaan noin 1,5 kilometrin päähän tuulivoimaloita. Suurin huolihan meillä on siinä, että meidän kiinteistöjen arvo alenee. Yhtenä yönä voisi alentua 30%. Meillä ei ole aikaa odottaa sitä 12 vuotta, mitä Ilkka Kantola sanoi, että katsotaan mitä tapahtuu 12 vuotta. Täällä on muitakin tämmöisiä monia soluja eri puolilta Suomea, jotka on tästä kiinteistöjen arvon alenemista erittäin huolesta. Kiitos. Niin osaisiko? Ole hyvä. Arto Haapasalo, päivä. Anteeksi, otan tästä. Minä sain puheenvuoron. Joo, niin Esko Kiviranta tässä jo toi esille, että täältä päin on mahdoton ehkä löytää alueita. Mä kerron tosiasiaa, noin 15 vuotta sitten olen Imatran voiman toimesta ristellyt koko Turun saariston etsimässä tuulivoimapaikkoja. Ainoa kriteeri oli optimaalinen tuulen nopeus, joka pyörii. Ei ollut tämmöisen Siposen tapaisia